Hei, olen Reima Leinonen Kainuun ELY-keskuksesta. Olemme täällä maa- ja elintarviketalouden tutkimuslaitoksen Sotkamon tutkimusasemalla, jossa tehdään muun muassa marjanviljelytutkimuksia, jossa seurataan keinopesien vaikutusta marjasatoihin. Nämä keinopesät on tehty puusta, johon on porattu nämä reijät, ja meillä aikaisemmin hyvin monet näistä erakkomehiläisistä pesivät tällaista hirsiseinissä ja aidan tolpissa ja lahopuissa olevissa kovakuoriaisten tekemissä reijissä. Nyt nämä pesäpaikat ovat vähenneet huomattavasti maatalouden murroksen myötä. Rakenteet ovat muuttuneet betoniksi ja kiveksi ja sen takia pesäpula on pahentunut. Näiden roolihan on erittäin tärkeä marjojen ja kukkakasviemme pölyttämisessä, ja siksi me haluamme sitten yhteistyössä Kainuun ELY-keskus ja MTT tutkia näiden hyönteisten parempaa pesimätilannetta, eli järjestetään niille keinopesiä. Tämmöisiä näitä nyt ei voi oikein rivitaloksi eikä kerrostaloksikaan kutsua, mutta jotain siltä väliltä. Eli asuntoloista voidaan puhua. Ja näitä sitten rakennellaan ja viedään tuonne viljelysten äärelle, ja sitten ne pölyttävät näitä meidän puutarhamarjojamme ja puutarhakasvejamme. Mitä itse voit tehdä sitten tälle asialle? Pölytysongelmaan voit vaikuttaa rakentamalla tällaisia keinopesiä koivupölkystä, jossa tuon asuntolassa olevan yksiön virkaa toimittavat nämä yhdet reijät aina täällä. Ja nuo pölyttävät hyönteiset sitten pesivät näihin reikiin, lentävät siinä lähialueella ja pölyttävät sitten tuon puutarhan marjoja ja kukkakasveja. Ja seuraavaksi sitten kerronkin, miten tällainen pölli tehdään. Aloitetaan sahaamalla loppukesästä noin 20 senttiä halkasijaltaan olevasta tuoreesta koivurungosta 20 senttiä pitkiä pölkkyjä, ja penslataan ne heti tuoreeltaan sitten molemmista sahauspinnoista reilusti puuliimalla. Ja tuohta ja sitä puunkuorta ei saa poistaa, koska se sitoo tavallaan sitten sen pölkyn niin, ettei se halkeile niin nopeasti. Sitten pölkyt annetaan kuivaa hitaasti esimerkiksi ulkovarastossa. Ja sitten kun pölkyt alkaa olla kohtalaisen kuivia, niin porataan sitten toiseen sahauspintaan noin keskimäärin 12 senttimetriä syviä reikiä, ja näiden reikien halkaisijat saavat olla sitten 4, 6 tai 8 milliä. Ja etäisyys toisistaan, näiden reikien etäisyys saa olla noin 2 senttimetriä. Ja porataan reikiä tuo sahauspinta mahdollisimman täyteen 2 sentin välein. Sitten tuonne pölkyn tuohisivulle voidaan asentaa 2 kiinnityskoukkua ja nippuside, jolla sitten pystytään asentamaan tuo keinopesä puun oksalla. Koivupölkkypesiin tarvitset siis sahattuja koivupölkkyjä, puuliimaa, sitten halkaisijaltaan 4, 6 ja 8 mm poraanterät sekä poraan, kiinnityskoukkuja ja nippusiteitä. Pölky etuosaan voi halutessaan asentaa sadekatoksen esimerkiksi tuohesta tekemällä siitä sellaisen suojaliipaan. Syksyllä sitten nuo pölkyt, reikäpinnat joko suojataan jollain levyllä tai sitten ne viedään kylmään varastoon talveksi. Ja keväällä taas sitten tuodaan takaisin tai poistetaan tuo suojalevy. Sitten huolehditaan myöskin tuossa talvehtimisessa siitä, että linnut tai jyrsijät pääse tuhoamaan noita pölkkypesiä. Seuraavaksi sitten voitaisiin vähän katsella sitä, että mihinkä nämä keinopesät voidaan sijoittaa. Pölkyt kannattaa ripustaa hieman kasvillisuuden yläpuolelle, noin 1–1,5 metriä niin, että pölkkypesä on vaakasuorassa ja reijät on suunnattu aamuaurinkoa kohden. Ja sen verran korkeammalle tuota kasvillisuutta, ettei roiskevedet, kun sataa vähän runsaammin, niin eivät ne kastele näitä pölkkyjä, koska se selkeästi alentaa pesimäaktiviteettia näillä pistiäisillä. Ja pönttö kannattaa sijoittaa pahteiselle paikalle ja lähelle esimerkiksi sitä puutarhaa, josta halutaan tätä pölytystä tapahtuvan. Erakkomehiläisten lentosede on muutamia satoja metrejä, ja se kannattaa pitää mielessä, kun miettii tuota sijoituspaikkaa.
Erakkomehiläisten pesinnässä keinopesiin voi esiintyä sitten runsaitakin vaihteluja eri vuosien välillä. Jonakin toisena vuonna pesät näyttävät aivan tyhjiltä ja jonain toisena vuonna niissä voi olla todella runsaasti pesintää. Ja tämä on täysin normaalia. Luonnossa elävien erakkomehiläisten ja erakkoampiaisten kannat voivat vaihdella vuosien välillä todella runsaasti. Ja siitä johtuen sitten näyttää siltä, että pesintää ei näytä olevan lainkaan. Mutta jos kahtena peräkkäisenäkin kesänä näyttää aina vain tyhjältä nuo pesät, niin silloin kannattaa vaihtaa niiden paikkaa ja miettiä tarkkaan, että mikä mahdollisesti olisi syynä siihen, ettei pesintää esiinny. Ja näitä keinopesän malleja on toki monenlaisia. Niitä voidaan tehdä luonnon korsista maitopurkkiin, eli laitetaan koiranputkia tai järviruokoa maitopurkin sisälle. Ja sitten on näitä koivupölkkyjä ja sitten taas vielä niiden yhdistelmiä, eli yläosassa on ruokoja, järviruokoa ja koiranputkea ja sitten alaosassa on puukuutio, johon on sitten porattu näitä samanlaisia 4, 6 ja 8 millin reikiä. Näiden pölkkypesien sijoittamisessa on useita eri vaihtoehtoja. Ne voidaan sijoittaa sinne marjaviljelmien aivan viereen, mutta yhtä huolettomasti ne voidaan sijoittaa myöskin seinälle, koska näissä pesivät erakkomehiläiset ja erakkoampiaiset eivät ole aggressiivisia eivätkä puolusta pesäänsä, koska niillä ei ole tällaista yhdyskuntarakennetta. Ja näin ollen ne ovat hyvin rauhallisia tässä ja pölyttävät sitten tuolla meidän puutarhamme marjoja ja kukkakasveja. Nämä ovat lähes huoltovapaita. Jonkin verran kannattaa tarkkailla sitä, etteivät käpytikka tai jotkut muut vastaavat pääse näitä nokkimaan, mutta muuten ne ovat kesän aikana täysin huoltovapaita. Lisäksi sitten tietysti on tärkeää pitää se, että nämä pysyvät vaakatasossa, eli reiät pysyvät suorassa. Ja kun ne on suunnattu aamuaurinkoon päin, niin asuntokin kuivaa mahdollisimman nopeasti silloin aamulla näillä pistiäisillä. Sitten syksyllä kannattaa suojata nämä reikäpinnat joko jollakin suojalevyllä tai sitten kuljettaa nämä keinopesät kylmävarastoon, jossa ne talvehtivat sitten ja tuodaan sitten keväällä takaisin tähän samaan paikkaan. Tai jos ne ovat talvehtineet tässä, niin poistetaan suojalevyt edestä ja pölyttäminen jatkuu. Ja sitten ei muuta kuin näitä pölkkyjä vaan rakentelee.